Me perustettiin keväällä yritys, tarkemmin ottaen avoin yhtiö, pyörittämään kahvilatoimintaa Iniön ja Kustavin välisellä maantielautalla MS Auralla. Samaan aikaan yrityksen perustamiskiireiden keskellä huomattiin tällainen tukimahdollisuus nuorille yrittäjille, Samma Boat. Kahvilan perustamisessa on paljon erilaisia kuluja, tavaroita, tuotteita, laitteita, mitä pitää hankkia, mutta myös viranomaislupia, kuten anniskeluluvat, mitkä me rahoitettiin tällä tuella. Tämä tukiraha, joka käytettiin anniskelualueeseen, on onnistunut 10-kertaistamaan itsensä alkoholin myyntiin peilattaessa. Tällä lautalla on ollut kahvilatilat tietenkin valmiina. Ne on ollut vain tyhjillään muutaman viime vuoden ja me saatiinkin tosi paljon kiitosta paikallisilta ja etenkin mökkiläisiltä. Nyt taas pidemmän automatkan jälkeen, kun tulee lautalle, saa tuoretta kahvia ja runsaita leipiä. Ja kesällä toki Rengastien matkailijat kiittää kylmästä virvokkeesta ja jäätelöstä. Meille tosi tärkeää oli myös paikallisten tuotteiden näkyvyys ja myynti. Me osattiin odottaa toki kiireistä kesää. Onhan saariston matkailu koko ajan nouseva trendi, mutta ehkä loppujen lopuksi se hälinä ja kiireellisyys ja iso myynti kyllä yllätti meidät. Tässä on meidän kesänumeroina. Saariston hiljentyessä talveksi meillä on hyvin aikaa miettiä ensi kesää, eli kahvila siis myös saa jatkoa ainakin seuraavan vuoden.